Väkivaltaa jäähy. Hyvä oli taas. Äitillä polvet sisässä. Seköhän se tuo se toinen kiekko. Ei tule. No, koitas nuo ammuskella maaleja sillä lailla niin paljon kuin lähtee. No joo. 200 euron mailoja on liian huonoja. Ai se oli vain 50. No halpaa hubaa sitten. No niin, ammuit niin luot meni läpi. Tulee kyllä lunta. Anna koko äijä taas maaliin. Jalkaa mua vastaan. Ei taida jaksaa kuule. Just syötiin. Tarvis olla se kypärä isillä, niin mä voisin olla maalissa. Mä en uskalla mennä maaliin, kun sä satana ammut välillä semmosia... No, miksi ette tää mua vastaan? No, vastaan ja vastaan. No ei jää. Mulla on huono teräs, mulla on huono kunto. Se on nyt satanväki. Ei se varmaan jää. Ei meni!
Ilves 0. Älä! Kysyy sitä Kari kyseltä vähän lisää ohoja. Tapparamme hetkistää yläkulmaa. Ilveksen miehet ampuu katsomaan, jolla se jäähy. Jäähy taiteilu. Ei sitä pitsan paikkaa jää. Äskäriin on hampurilaisia paikkoja. Lähtee.